perinteistä, ei kun puuränniä. Hyvää vaihtelua puuränniin on sillä. Tämän mutkan jälkeen varmaan näkyy sitä. Karhu on kuollut siihen. Kaikki on mulle karhuja, mutta karhu. Ei siinä sen enempää. Ei. Hieno. Se on valliharjaa tossa eessä. Hieno. Hieno. Vittu, tsiikatikaa tuon. Juman kautta. Tuo on niinku hienoa nyt vähän aikaa. Se on sellainen kuvauksellista kuin puuränniä ja... Välillä vilahtaa. Niin. Mä kuvaan panu. Videopanoraama. Menisikö ne oikeasta? What the fuck? Et sä voi nyt lausua sulle näkemiin. Nyt on navigaattori vähän. Ja päin. Miksi mä nyt sinne menen? Käy nyt jopa helvetin hyvin tästä. Ujohin! Näin. Hieno. Tämä on kuin sotalaiva. Olikos täällä vielä niitä kameroita? Indeed. Nyt on todella. Yllättävän kaukana vielä siis on salat. Tuolla mössön seasta, että näkyy tuo pilvilippa. Joo. Valoja. Joo.
päin muut ollaan menossa? Mulla on nyt suunta vasta. Kohta Forssa. Eli Hän on Forssa 15. Se on toi hemmetin. No? Tiiviste. Pitäis korjata se. Pari tippoa. Yes, pelto. Hyvä. Pelto. Noniin. Pelto. Kattokaa puita. Loistavaa. No niin. Hyvä Maris. Oi. Tähän möykkyä täältä tulee kohta öljypohjasi. Tää on nyt tää kontrasti sillä, että tossa ei näe niinku yhtään mitään. Kuinka pitkälle ne menee? Tähän nyt pitäisi nähdä. Nyt seis. Joo, nyt. Oi. Joskus sä videokamerat saa. Kyllä me et. Pyörii niin mä perkeleesti. Siinä on alenema vielä siinä oikealla. Pyörtelee menee niin ihan oikeesti. Pyörii niin mä perkeleesti. Siinä on alenema vielä siinä oikealla. Pyörtelee menee niin ihan oikeesti. Samilla on kartta. Nyt jurisee. Yritän tehdä kuvausta. Oi. Anvil crawleri. Niin, kyllä. Oi kun oli upea. Yes. Mun vuoro onnistua. Pitäisikö munkin yrittää? Otai pätkän siitä. Mulla on kans. Yhdistäkää ne pätkät sitten. Ja HDR. Paulilla on HDR-salamoita tietenkin pelkästään. Pauli tos vaan sommittelee. Se on sommitellut koko ajan. Ottaamme tää nyt kesän aktiivista. Kyllähän tää nyt kovaksi salamoniksi menee. Joku vaan kertoo sitä kuinka monta salamaa. Oi. Tuo pitää tarkistaa heti. Tuohon samaan paikkaan hän on tullut tommosia. Joo. Tuli jarstailee. Pauli on hiljaa. Kohta tulee. Pauli. No eipä tossa kyllä 100 vaan. Ja viime ja toissa. Mitä? Nyt aktiivisin salamointi tänä kesänä. Ja Esalla on joka päivä uusi. Kyllä tää on Lahdessa on enemmän salamoinut. Lahdessa ei oo salamoinut yhtään tänä vuonna oikeastaan. Nastolan trombikin on. Nastolan trombi. Nastola ei oo Lahteen. Ja siellä ei ollut mitään trombia. Samaa paikkaa. Ei ollut mitään trombia. Ihan sama suunta. Hajo.